Moi! Mikko. Johanna, moi. Moro. Mitäs sulla saa? Siis tää on yksinkertainen tilanne. Mä oon Hauliolla, että saisin suunnitella oman saunan. Nyt okay. Se on mahdollisuus. Ja aina on sitten kerrostalossa ja menty vaan semmoseen, mikä on valmiina. Ja niin. Nyt on se tilanne, että saataisiin itse suunnitella. Ja tää on nyt mun heini. Alright. No se on sun juttu. Niin. Hei, meillä on kiukaattu alakerrassa. Yeah. Mennään sinne. Mennään suunnittelemaan valoja ja muuta. Oh, right. Loistavaa. Joo, kiitos. Saatiin homman paketti. Jees, kiitti. Palataan asioita. Palataan, ruvetaan hommiin. Ruvetaan hommiin. Sauna hommiin.